taas kaikille, tervetuloa. Tänään me pelataan Supermarket Simulatoria, sitä mitä Lakkokin on pelannut. Joo, no niin, jee. Uusi video, no niin. Joo, mä oon nostanut pari juttua, mä oon vähän pelannut, mulla on kaikki tämmösiä tuotteita tällä hetkellä tuolla hyllyssä. Juu, no okei, mennään tänne katsomaan. Okei, vähän oo. Joo, no niin, nyt eka asiakas, leipää ja maitoa. Kortilla, joo. Okei, se maksaa 6,80. Eiku, mitä mä laitoin? Joo. 6. Tervetuloa uudelleen. Jee, okei. Tää on aika hyvä video sit varmaan. Muistatko katsoa loppuun asti? Okei. Vähän mä en jaksa nyt selittää noita tuotteita. 17,55, aika kallista. Ei löytänyt teetä. Okei. Se on aika kallista tässä pelissä. Okei, kananmunia ja suolaa. Kortilla. 13 euroa, 90, okei. Ihan hyvä. Sitten tää maksaa käteisellä. Annetaan pelkille euroilla. Noin. Sitten se juustoa ja suolaa. Taas käteisellä. 40, 50 senttiä. Annetaan 1 sentti siellä päällä. Hehehe. Käytäpä noin sun 50 senttiset yhtenä senttinä. Noin. Sitten, nyt tää otti aika paljon tuotteita. Pitää antaa sille takas 63 senttiä. Juu. Sitten taas asiakas. Juu. Maksetaan. Okei, taas annetaan 1 euro sinne läpällä. 1 eurosia annetaan. Mä en jaksa puhua, kun annetaan 1 eurosia. Joo. 97 $1. Okei, taas tuli susujusokeria ja tämmöstä. Okei, kortilla 2 samanlaista henkilöä peräkkäin. Oho, taas mä laitoin... Hitsi, mä laitoin 2, se pitää olla 3. No niin, ja tää on 36,46. Aika paljon rahaa tulee. Joo. Ja tervetuloa sittenkin uudelleen taas. 9,30. Sitten ostaa vaan pelkän maidon. Joo. Okei, joo, vedät. Niin, ja voitais mennä ehkä ostaa jotain tuotteita. Tai mä säästän ehkä tuohon lisenssiin, koska sit saa uusia tuotteita aika paljon, joo. Säästetään siihen. Mut pitää mennä, koska täällä on asiakkaita. Joo, tää ostaa aika paljon tuotteita. 20 euroa ja 15 senttiä. Joo. Ja noin. Oho. E4 6,70. No niin. Ja tääkin ostaa aika paljon tuotteita. Meillähän on jo kohta. Meillä on 417 euroa. Kohta me saadaan lisenssiä. Okei, 2 kananmunapakettia. Mutta no pitäisi ostaa ehkä enemmän tuotteita, me saada se nopeammin. Juu. Okei. Pastaa ja juustoa. Okei. Juu. 10, ei 60, 90. Vitsi mä oon. Oho. 10,90. 2, mikä toi on? No tämmöstä tukkulaa juttuu. 12,40. No niin. Meillähän on kohta varaa siihen. Ei vitsi, se on 550. No, säästetään vielä rahaa. Juu. Mennään nyt pois ja hakkii lisää rahaa. Okei, taas. Okei, tää osti aika paljon juttuja. Okei, 4,27 takaisin. Noin, annetaan pari senttiä, noin. Sitten, joo, mä pelaan tässä puhelimella, joten, koska tää on ilmainen puhelimella, mutta tietokoneella tää mun mielestä maksaa ja silleen. Joten joo, en mä halua tämmöisestä maksaa, niin mä teen puhelimella. 1 jauho. Okei, fennatkaa. Se oli 550 ja mulla on, okei, saadaan se. Katsi, että me ollaan saatu se lisenssi. Mennään ostamaan se. Yes. No niin. Sitten tuli mainos 550. Lisenssi 3. Siitä saa kaikkia juomia. Yes. Lisenssi on ostettu. Yes. Sitten vaan pitää säästää rahaa, että mä saan niitä tavaroita. Okei, no niin. Okei, tää osti aika paljon tuotteita. Saa lisää rahaa takaisin. Joo. No niin, ja sitten vielä tuolta annetaan noi jutut. Tää video ei enää kestä kauhean kauan, että joo. Joo, no niin. Okei, taas täällä on tämmönen samannäköinen tyyppi. 2,20. Mitä se ees? Oho, ei 2,8 vaan 2,20. Joo, no niin.
Okei, kananmunia ja sususokeria, vai mikä toi on jauhoja. 949. Noin. Okei, tää otti aika paljon leipää. 29,99. Tää on tasamäärä, mutta eikö ei tässä pelissä voi olla. Kai 1 senttisiä. 2,12. Joo, 2,12. Noin. Okei, mulla on 93 €. Mä oon kyllä menettänyt varmaan tämän päivän aikana aika paljon, kun se laskee ton. Mutta mä oon nähdä paljon mä oon saanut tämän päivän aikana. Koska niinku silleen, kun mä ostin sen 550 sen lisenssin, niin se lasketaan paljon, mä oon menettänyt myös silleen rahaa. Mutta se on 550, eli 550 miinus jotain, mitä mä saan. Mutta tää menee ihan, no mä laitan nyt kaupan kiinni. Joo. Mutta sit pitää vielä vähän aikaa odottaa, että kauppa menee kiinni. Ja sitten ottakaa vielä vähän aikaa vasta vielä tuotteita. Coca-Cola maksaa noin vähän. Ostetaanko soodaa? Ostetaanko me soodaa vai ei? Ostetaan soodaa. Toista soodaa, omenamehua, soodaa, orange. Täällä on kaikki mehuja ja tämmösiä. Laittakaa sit tykkäyksiä tai tykätkää videosta, laittakaa kommentteihin, jos te haluatte lisää Supermarket-simulaattoria. Joo. Pitää nyt vähän ostaa pari tuotetta vielä täältä. Mut tää kyllä... Ei mulla varaa. Euro 6 senttiä. Voi vitsi. No niin, tässä on semmoinen kuva, mikä siitä tuli. Tässä oli 111 € tienasi, joo. Okei, no tää video alkaa tosta. Tykätkää videosta, tilatkaa kanava ja laittakaa kommentteja, jos te haluatte lisää Supermarket-simulaattoria. Heippa!